Joo, kiitos. Tosiaan nyt mun kuvani näkyy vielä hetken aikaa, mutta jotta saadaan tässä kypeyhteys pidettyä, niin katson parhaaksi, että suljen sen kuvan tästä, mutta nyt ainakin olette nähneet vilahduksen tästä puhuvasta päästä. Eli tosiaankin, mä olen Kirsi-Maria Malmlund, sosiaali- ja terveysministeriöstä vammaispalveluista vastaava virkamies, juristi, ja nyt tosiaankin tämän seuraavan 45-minuuttisen aikana olisi nyt tarkoitus käydä hiukan tätä henkilökohtaisen budjetoinnin kokeiluhankkeen niin kuin valtionavustushakua lävitse. Ja meillä on tässä tämmöinen diaesitys. Kerron tämän nytten suomeksi ja tämä näkyy suomeksi, mutta tämä on myöskin tehty ruotsiksi ja teille on jaettu myöskin tämä diaesitys ruotsiksi ja se on myös saatavilla sitten sieltä THL:n hankesivuilta. Ja jos jollain on kysymyksiä, niin ne saa myöskin esittää ruotsin kielellä, niin voi vastata sitten myöskin på svenska. Mutta muuten niin mennään tällä juoksutuksella. Eli tosiaankin aloitetaan tämä diaesitys. Ja ensimmäinen luku tässä hankeoppaassa on hankkeen tavoite ja tarkoitus. Eli luku yksi siinä hankeoppaassa. Ja sitten seuraava dia tosiaankin perustuu ja kertoo nyt tästä hankkeen tavoitteesta ja tarkoituksesta, eli siitä, että hanke perustuu pääministeri Sanna Marinin hallitusohjelmaan. Ja tämän hankkeen ydintavoite on kehittää henkilökohtaisen budjetoinnin, eli käytän lyhennettä HB, niin HB Suomen malli, joka vahvistaa asiakkaan itsemääräämisoikeutta, osallisuutta ja valinnanmahdollisuuksia. Eli tämä on se ydintavoite tälle koko hankkeelle ja sitten toki se koostuu myös muista osista. Ja tällä HB:lla olisi meidän näkemyksen mukaan tarkoitus mahdollistaa avun ja tuen saatavuus joustavasti elämän eri tilanteissa. Eli ne on tavallaan ne lähtökohdat nyt tälle koko hankkeelle. Ei pelkästään tietenkään valtionavustuksille, vaan koko tälle HB-hankkeelle. Ja se tosiaankin kerrotaan siinä luvussa yksi hankeoppaassa. Sitten meillä on tämä luku kaksi tässä hankeoppaassa, eli se on hankkeen toteutus. Ja voidaan mennä seuraavaan diaan. Eli just näin nyt meni hyvin vielä eteenpäin. Eli tämän dian otsikkona on siis alueellisten hankkeiden toteutus. Eli kun tämä hanke siis koostuu niin sanotusti valtakunnallisesta tasosta ja alueellisesta tasosta, ja tähän alueelliseen tasoon sitten jaetaan näitä valtion avustuksia, niin tämä alueellisten hankkeiden toteutus lähtee siitä, että näissä alueellisissa hankkeissa etsitään erilaisia ratkaisuja näihin HB:n käytännön kysymyksiin. Ja nämä ratkaisut tietysti etsitään ja löydetään niin, että mukana on ammattilaiset, asiakkaat itse ja sitten erityyppiset muut sidosryhmät. Eli tämmöiseen viiden kohdan listaan itse asiassa on tämä alueellinen hanketyöskentely ikään kuin typistetty. Eli ensimmäisenä kohtana on alkuvaiheen arviointi kunnassa ja kuntayhtymässä. Eli kartoitetaan se tilanne siellä omalla alueella vammaispalveluiden osalta ja sit siltä osin, että miten tätä HB:ta voisi sitten hyödyntää ja käyttää nimenomaan siinä viitekehyksessä. Ja tämän alkukartoituksen jälkeen sit on tämä toinen kohta, eli asiakkaiden kanssa toteutettava sosiaalityö. Ja tämä on nimenomaan se keskeinen, niin kuin tässä diassakin se on nyt tummennettu ja painotettu. Eli se on keskeinen osa nyt nimenomaan sitä muun muassa sitä asiakasosallisuutta toteuttaaksemme. Eli kyse on siis siitä, että ammattilaiset yhdessä siellä kunnassa tai alueilla tekevät sitä sosiaalityötä asiakkaan kanssa ja yhdessä keskustelevat siitä niin kuin avun ja tuen tarpeista ja erilaisista mahdollisuuksista sitten tukea sitä avun ja tuen tarvetta ja toteuttaa sitten niitä tarvittavia palveluita. Ja nimenomaan tässä työskentelyssä sitten yhtenä vaihtoehtona voisi olla, että lopputulos olisi sitten jonkinnäköinen HB-malli. Ja näin ollen me saadaan siis sitä asiakastyöpintaa
asiakkaiden omia näkemyksiä siitä, että minkälainen olisi hyvä HB-malli ja mitä he itse haluaisivat omilta palveluiltaan niin, että se tukee heidän elämäntilannetta parhaalla mahdollisella tavalla. Ja siitä saadaan siis sitä arvokasta tutkimustietoa, sitä raakadataa tälle hankkeelle. Sitten kolmantena kohtana tässä listassa on alueellinen verkostotyö. Eli tosiaankin kyse on siitä, että nämä alueelliset hankkeet, eli kunnat tai kuntayhtymät, jotka valtionavustusta saavat, niin tekevät siellä omalla alueellaan sit yhteistyötä eri tahojen kanssa. Se voi kattaa sidosryhmiä, esimerkiksi muita kuntia, jos hanke on vaikka niin kuin laajemmin kattaa kuin vain sen alueen, joka saa valtionavustusta, tai sitten muita yhteistyökumppaneita. Eli tässä on niin kuin ilman muuta tarkoituksena hyödyntää se kaikki saatavilla oleva apu ja näkemys, jota siellä kullakin alueella on. Ja tietysti niin kuin myöskin se rikkaus tässä alueellisessa verkostotyössä on nimenomaan se, että kun alueet keskenään on erilaisia, niin saadaan sitten myöskin se kunkin alueen oma toimiva näkökulma esiin. Ja silloin se on hedelmällistä, kun siinä on monia ja monipuolisia tahoja mukana. Sitten neloskohta tässä listassa on taas tummennettu, ja se on siis yhteistyö valtakunnallisen kehittämisen kanssa. Eli kun tämä alueellisen tason työskentely on saatu käyntiin, niin sitten tarkoituksena on aina säännöllisesti tuoda ikään kuin niitä alueellisia hedelmiä siihen valtakunnalliseen työstämiseen. Eli toisin sanoen sitten myöhemmin, kun tässä kerron näistä THL:n tulevaisuudessa järjestämistä työpajoista tai työskentelypäivistä, niin sinne nimenomaan tuodaan sitten ne alueelliset ainekset, jotka on saatu kasaan, ja yhdessä kehitetään sit sitä valtakunnallista näkökulmaa. Ja sitten tosiaankin vielä viimeinen kohta, odottakaas hetki, eli vitonen on tämä alueellisen hankkeen toteuttaminen. Niin se tarkoittaa tietysti sitä, että tämä hanke ikään kuin rullaa eteenpäin. Täällä on kohta tulee semmoinen kuvio, missä siis ikään kuin käydään syklissä aina läpi sitä, että alueellinen työskentely, se typistyy aina siihen, että tullaan niihin valtakunnallisiin työskentelypäiviin yhdessä THL:n kanssa. Ja sitten taas ollaan sieltä valtakunnallisesta työskentelypäivästä saatu ikään kuin uusia eväitä, uusia näkökulmia, joita sitten taas viedään sinne alueellisen tason työstämiseen. Ja tätä sitten, kun on sen koko hanketyöskentelyn ajan tehty, niin lopulta kasassa on sitten jokaiselta alueelliselta hankkeelta sellainen kokonaisuus, joka sitten, josta sitten muodostuu se valtakunnallinen näkemys siitä, että mikä olisi Suomen HB-malli. Sitten voidaan mennä seuraavaan hankkeeseen, tai siis seuraavan dian. Eli vielä tarkemmin tästä asiakastyöstä. Tämä on erittäin tärkeä kohta nimenomaan sen takia, että henkilökohtainen budjetointi eli HB, niin se ei missään nimessä ole uusi ilmiö. Sitä on kokeiltu ja siitä on puhuttu paljon jo ainakin nyt noin 10 vuoden ajan. Ja esimerkiksi viime hallituskaudellakin STM:llä oli ne palvelusetelikokeilut, jossa tosiasiallisesti tehtiin asiakastyötä ja tosiasiallisesti tehtiin niitä asiakkaiden hallintopäätöksiä siitä, että miten henkilökohtainen budjetointi kullekin asiakkaalle muodostetaan, niin tämä on nyt tärkeä niin kuin eroavaisuus huomata nyt tässä hankkeessa. Eli tosiaankin tämä asiakastyö lähtee siitä, että tässä asiakkaiden kanssa toteutettavassa sosiaalityössä niin kehitetään ja arvioidaan asiakastyön prosesseja. Ja tämä on tietysti niin kuin tämä kehittäminen ja arviointi on myöskin sillä tavalla monipolvinen seikka, että se tapahtuu itse asiassa ennen sitä asiakaskontaktia. Sitten se tapahtuu luonnollisesti sen asiakaskontaktin aikana ja sitten vielä sen asiakaskontaktin jälkeen. Eli että arvioidaan, miten niin kuin koko homma meni. Eli sillä tavalla niin kuin mahdollisimman paljon sitä niin kuin datan keräämistä ja sitten sen analysointia, että miten meni ja mitä
mikäkin tarkoitti. Ja sitten asiakastyö tarkoittaa myös sitä, että yhdessä asiakkaan kanssa pohditaan näitä HP-käyttömahdollisuuksia. Ja, eli nimenomaan toteutetaan sitä asiakasosallisuutta ja ymmärretään se, että se asiakas on arvokas tiedonlähde myöskin niin kuin tässä hankkeessa. Eli että saadaan niitä omia näkemyksiä siitä, että miten kukin itse haluaisi toteuttaa omaa elämäänsä ja miten niin kuin itse kokee hyötyvänsä tällaisesta uudesta HB-mallista, eli tavasta toteuttaa palveluja. Sitten tässä asiakkaiden kanssa toteutettavassa sosiaalityössä kuvataan myöskin nämä nykyisin voimassa olevan lainsäädännön puitteissa syntyvät yksilölliset ratkaisut. Eli mitä erilaisia vaihtoehtoja meillä olisi tätä HP:ta toteuttaa jo niin kuin nykylainsäädännön nojalla ja toisaalta miten erilaisia yksilöllisiä ratkaisuja muutoinkin kuin HP:n avulla nykyisin on muodostettu. Eli kartoittaa taas kerran sitä mahdollisuuksien viidakkoa, että miten vammaispalvelut, jotka on hyvin yksilöllisesti räätälöityjä palveluja, niin miten niitä pystyisi toteuttaa vielä enemmän niin kuin monipolvisemmin. Ja viimeisenä kohtana tässä diassa on nyt nimenomaan se, että ei tehdä varsinaisia henkilökohtaista budjetointia koskevia hallintopäätöksiä. Eli kuten aikaisemmin sanoin, niin kuin viime kauden palvelusetelikokeiluissa tehdään, niin tässä hankkeessa niitä hallintopäätöksiä ei tehdä. Ja syynä on siis se, että koska meillä ei nykyisin ole voimassa olevaa lainsäädäntöä HB:sta, niin myöskään silloin hallintopäätöksiä sellaisesta asiasta ei tehdä. Eli se on tärkeä niin kuin oikeusturvan tae myöskin. Eli tässä kartoitetaan työkaluja ja vaihtoehtoja tulevaa varten. Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan. Eli valtakunnallinen yhteistyö. Eli äsken kuvasin tätä alueellista ulottuvuutta ja sitä kiertokulkua, kun tuodaan sitä alueellista näkökulmaa sitten mukaan tähän valtakunnalliseen työstämiseen. Niin tässä sitten muutama kohta tarkemmin nyt tästä valtakunnallisesta yhteistyöstä ja työstämisestä. Eli alueellisten hankkeiden hanketyöntekijät osallistuvat näihin THL:n järjestämiin työkokouksiin. Eli näihin työkokouksiin tuodaan sitten aina ne alueelliset näkökulmat ja ne alueelliset ratkaisut, joita on sitten yhdessä asiakkaiden ja sidosryhmien kanssa pohdittu. Ja nämä työkokoukset keskimäärin voisi olla esimerkiksi 2 päivän pituisia työkokouksia siellä THL:ssä ja koko hankkeen aikana niitä olisi ehkä keskimäärin 8-12. Mutta tämä ei tietenkään kiveen hakattu, eli niin kuin siltava suuntaan antava arvio tässä vaiheessa. Ja sitten nämä itse työkokoukset niin sisältää sen, että käydään läpi sitä tehtyä alueellista työskentelyä. Sitten kartoitetaan näitä HB:n temaattisia kokonaisuuksia, eli jos HB näyttäytyy esimerkiksi eri vammaispalvelujen niin kuin sisällä erilaiselta tai erilaisiin tarpeisiin vastataan HB:lla eri tavoin, tai sitten jos on esimerkiksi vammaispalveluiden niin kuin asiakkaiden sisällä sitä monimuotoista asiakasryhmää, eli eri tavoin vammaisia henkilöitä ja heidän tarpeitaan, niin miten tämä HB näyttäytyy kullekin. Ja sitten näissä kokouksissa myöskin sovitaan asiakastyössä ja verkostotyössä käsiteltävistä kokonaisuuksista. Eli nimenomaan saadaan sitten eväät taas sinne tulevaan alueelliseen työskentelyyn, joka jatkuu sitten sen työkokouksen jälkeen taas. Eli sillä tavalla niin kun saadaan koko ajan sitä valtakunnallista tukea niin kuin siihen alueelliseen työskentelyyn, mutta sitten myöskin että valtakunnallinen työstäminen saa hedelmää sieltä alueellisesta työstämisestä. Eli tässä on tämmöinen niin kuin proaktiivinen yhteistyö, että kummatkin osapuolet tavallaan saa kummaltakin. Ja se on nimenomaan se hyvä asia tässä.
Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan. Eli valtakunnallinen ohjaus ja koordinaatio jatkuu. Eli yleisesti ottaenhan siis nämä valtakunnallisen työstämisen toimijat on STM ja THL. STM vastaa tästä hankekokonaisuuden strategisesta ohjauksesta, eli luonnollisesti niin kuin kaikesta tästä valmistelusta, mitä nyt on viime syksystä asti tehty tähän hankkeeseen liittyen, ja sitten niin kuin myöskin tämmöisistä strategisista linjoista hankkeen aikana. Ja luonnollisesti sitten myöskin niin STM on valtionavustusviranomainen, eli STM myöntää nämä valtionavustukset ja tekee kaikki siihen liittyvät viranomaistehtävät. Itse valtionavustuspäätökset hän kirjoittaa sitten perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru, mutta niin kuin muuten nämä viranomaistehtävät kuuluu STM:lle. Ja sitten taas THL-rooli on nimenomaan se, että toteuttaa tämän valtakunnallisen toimeenpanon, eli käytännössä toteuttaa tämän hankkeen ja sen niin kuin, kokonaisuuden, sen, että tämä ydinajatus saavutetaan ja että minkälainen se voisi sitten olla se lopputulos. Sitten myöskin tietysti THL:stä saadaan sitten sitä koordinaatiota ja tukea näihin alueellisiin hankkeisiin, kuten tuossa edellisessä diassa kerroin. Ja sitten myöskin tämä tutkimuksellinen osio, joka tähän hankkeeseen kytkeytyy. Eli se loppuraportti sitten vuoden 2021 lopussa, joka valmistuu, joka on siis soveltuvin osin hallituksen esityksen muotoon kirjoitettu raportti siitä, että minkälainen olisi Suomen HB-malli, niin siinä luonnollisesti pitää olla se tutkimuksellinen puoli mukana, ja sitä THL siis kokoaa ja siitä vastaa. Ja sitten myöskin tämä hanke tarvii luonnollisesti valtakunnallista viestintää, ja toisaalta tukea sitten alueellista viestintää. Eli viestinnän puoli myöskin aktiivisesti mukaan. Ja sitten kuten jo mainitsinkin, niin tämä loppuraportin valmistelu. Eli se on myöskin sitten se, mitä STM on THL:ltä tilannut. Mennään vaan seuraavaan diaan. Sitten hiukan vielä näistä taustoista. Eli STM ja THL yhdessä arvioivat sitten ne saapuvat hankehakemukset ja myöskin sitten toisaalta vastaavat tästä sidosryhmäyhteistyöstä niin kuin valtakunnallisella tasolla. Ja tämän hankkeellehan on asetettu valtakunnallinen ohjausryhmä, jossa on siis STM ja THL edustajien lisäksi myös VANE, eli vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunnan edustaja, sitten vammaisfoorumin edustaja ja Kuntaliiton edustaja. Eli sillä tavalla myöskin tämä ohjausryhmä on niin kuin heterogeeninen, että siinä on tätä viranomaisperspektiiviä, sitten on järjestönäkökulma luonnollisesti ja sitten vielä kuntanäkökulma. Eli sillä tavalla oikein hyvä kokoonpano. Sitten voidaan mennä seuraavaan dioon. Eli sitten siirrytään ikään kuin hankeoppaassa tähän lukuun 3, eli hankehaku ja mitä kaikkia osioita siihen hankehakuun sitten kuuluu. Eli tässä on tällainen niin sanottu rahadia, eli valtionavustuksen määrä tällä hetkellä on enintään noin 3,3 miljoonaa euroa. Eli vuoden 2020 budjettiin on varattu tuo 1 miljoonaa ja sitten vuoden 2021 budjettiin 2,3 miljoonaa. Ja tässä kohtaa tietenkin on syytä muistuttaa, että niin kuin siis aina mistään poikkeusoloista huolimatta, niin budjetti on aina kuluvalle vuodelle sitova. Eli tämä vuoden 2020 budjetti on jo niin sanotusti sitova ja varma, ja tuo 1 miljoona on sinne merkitty, mutta sen sijaan vuoden 2021 budjettiahan ei vielä ole niin kuin eduskunnassa sitovasti päätetty, eli sillä varauksella tietenkin aina pitää sitten muistaa olla. Eli se on otettava huomioon, ja sitten tietysti se, että nyt kun meillä on tämä koronavirusinfektion ja yleisesti tarttuvan taudin aiheuttava poikkeustila, niin
niin sekin tietysti sitten, niin kuin tiedämme, niin on sellaisia taloudellisia vaikutuksia jo aiheuttanut ja tulee aiheuttamaan. Et tietysti valtion budjettia tulee kokonaisuutena katsoa ja siltä osin sitten tarkastella nyt vielä tämän vuoden kuluessa, että miten sitten näiden rahojen käy. Mutta se, mikä nyt tällä hetkellä tässä haussa on, ja hakuhan päättyy siis 25.5., niin siihen hakuun on tämän verran rahaa jaossa. Ja tämä 3,3 miljoonaa jakaantuu sitten niille valittaville alueellisille hankkeille. Me hankeoppaassa ei ole lyöty lukkoon tarkkaa määrää, että näin ja näin monta hanketta hyväksytään, vaan sinne on laitettu tämmöinen 5-10 hankkeen haarukka. Mutta tietenkin se lopullinen lukumäärä riippuu siitä, että minkälaisia hakemuksia tulee sisään ja miten ne sitten täyttää nämä tämän hankkeen arviointikriteerit, joita tuossa myöhemmin käydään läpi. Eli siltä osin tiedämme tämän kokonaispotin noin 3,3 miljoonaa, joka on tällä hetkellä, ja sitten haarukka siitä, että hankkeita voisi olla noin 5-10. Ja rahasta kun puhutaan, niin tietenkin sitten vielä on tarkkaa muistaa, että valtioavustuksena jaettava raha niin tarkoittaa 80% avustusta. Eli 20%, eli 20% pitää sitten löytyä sieltä kultakin alueelta itseltään laitettavaksi tähän hankkeeseen. Ja valtionavustusta voi siis käyttää 80% näistä kustannuksista. Ja sitten vielä semmoinen pieni lisätieto, joka nyt ei ole tässä diassa, mutta joka tuli näiden kysymysten osalta esiin, mitä on siis syytä nyt tässä muistuttaa kaikkia, niin liittyy siihen, että esimerkiksi tämän tulevaisuuden sote-keskushankkeen osaltahan on jonkun verran noussut sitä, että alueet on kyselleet, että saako ikään kuin takautuvasti sitten käyttää niitä myönnettäviä rahoja, eli esimerkiksi jo tässä hakuvaiheessa käytettävään resurssiin, niin takautuvasti sitten käyttää niitä rahoja, jos ne myönnetään. Niin samalla tavalla tässä meidän HP-hankkeessa sit voidaan toimia, eli jos alue A on nyt käyttänyt jonkun summan X tässä nyt haun aikana, jo satsannut siihen, että tehdään hyvä hakemus ja mitä muuta sitten tähän hankkeeseen liittyvää valtioavustuksia oikeuttaviin kustannuksiin luettaviksi menoiksi on jo syntynyt, niin niitä voi sitten, jos hakemus hyväksytään ja alueellinen hanke toteutuu ja sitten siis valtioavustusta myönnetään, niin takautuvasti sitten käyttää sitä rahaa myöskin nyt jo tänä aikana syntyneisiin valtioavustukseen oikeuttaviin kustannuksiin. Eli siltä olisi tämmöinen pieni knoppi, mutta tietysti tästä täytyy muistaa, että sitten jos alue ei tule valituksi, niin ei tietenkään sit niitä korvattuja tai käytettyjä kustannuksia ei sit korvata. Eli se koskee vain niitä, jotka sit tulevat valituksi tähän hankkeeseen. Tämä on niin luonnollisesti semmoinen ihan yleinen valtioavustushankkeessa tehtävä menettelytapa. Sitten voidaan mennä tuohon seuraavaan diaan. Eli tässä on nyt listattu 5 valtionavustuksen myöntämisen edellytystä. Nämähän tulee suoraan yhtäältä sieltä meidän valtionavustuslaista. Sitten näitä edellytyksiä tulee myöskin sieltä tänä vuonna annetusta valtionavustusasetuksesta, joka koskee nyt nimenomaan tämän Marinin hallitusohjelman hankkeita ja niiden valtionavustuksia sote-sektorilla. Ja sitten vielä edellytyksiä tulee sitten kunkin hankkeen osalta siitä hankeoppaasta, jos sinne sellaisia on kirjattu. Ja niitä käydään kohta läpi. Mutta tässä nyt ensi 5 tällaista yleistä edellytystä, eli että hanke on tarpeellinen ja se tukee palveluiden kehittämistä ja tehostamista, hyvien käytäntöjen levittämistä sekä toimintatapojen uudistamista. Eli nämä 3 hyvin tällaista keskeistä tavoitetta, jotka toki niin kuin kaiken toiminnan tavoitteena tulee olemaan, mutta että niin kuin
korostetusti sitten tietysti vielä tässä hankkeessa, kun kerran tällaista niin sanotusti ylimääräistä rahaa, eli valtionavustusta on jaossa, niin silloin tämä palveluiden kehittäminen, hyvien käytäntöjen levittäminen ja toimintatapojen uudistaminen ovat hyvin keskeisiä asioita. Sitten tämän listan toisena edellytyksenä on, että hankkeella on kiinteä yhteys julkiseen sosiaali- ja terveydenhuoltoon, eli luonnollisesti, kun me nyt puhutaan vammaispalveluista, niin se yhteys löytyy jo siitä. Sitten hankkeessa huomioidaan valtakunnalliset sote-rakenneuudistusta koskevat linjaukset. Eli luonnollisesti, kun nyt puhutaan Suomen HB-mallista, puhutaan vammaispalveluista, niin ne on molemmat sellaisia ulottuvuuksia, jotka jo tähän meidän sote-sektorin lainsäädäntöön automaattisesti lisääntyvät sisältyvät. Ja siltä osin, kun tiedämme, että sote-rakennelainsäädäntö on uudistuksen pyörteissä, niin se tulee niin kuin ottaa huomioon sopivissa määrin myöskin sit näissä hankkeissa. Tämä ei ole siis mikään semmoinen niin kuin suuren kynnyksen diili, vaan niin kuin tämä ikään kuin seikka, joka tulee ottaa huomioon. Että tämän hankkeen tavoitteena on kuitenkin uutta lainsäädäntöä mahdollisesti lähtökohtaisesti muodostaa, eli Suomen HB-mallia, ja silloin se asettuu sitten niin kuin järjestämisvastuun ja muiden osalta luonnollisesti sinne sote-järjestämistä koskeviin lainsäädännön seikkoihin. Sitten neloskohta on se, että hankkeessa otetaan huomioon tarvittava poikkihallinnollinen yhteistyö, eli luonnollisesti sote-sektorin sisällä, mutta sitten jos sote-sektorin niin kuin lisäksi tulee muuta relevanttia, niin nekin sitten osataan ottaa huomioon. Eli mehän tiedämme esimerkiksi, että sote-sektorilla on paljon sitten palveluiden lisäksi vaikka etuuspuoli, joka joskus saattaa ikään kuin olla sellainen seikka, joka on hyvä ottaa huomioon, tai sitten joissain kohdin esimerkiksi veroasiat voi olla sellaisia, jotka jollain tavalla niin kuin kiinteästikin liittyy. Ainakin nyt HB:n osaltahan aiemmin keskusteltiin vaikka siitä, että jos se olisi ollut kiinteä rahasumma, jonka saa, niin miten se tarkoittaa sit suhteessa meidän verolainsäädäntöön. Mut tietenkin tämä oli siis nyt vain yksi konkreettinen esimerkki siitä, että miten myöskin sote-sektorin asiat vaikuttavat sitten poikkihallinnollisesti myös muuhun niin kuin sektoriin. Ja sitten tämä viimeinen viides kohta on se, että hankkeella voidaan arvioida olevan tuloksellinen ja että sitä pystytäisiin sitten laajasti hyödyntämään. Ja tämä on tietysti niin kuin taas sellaiset peruslähtökohdat niin kuin ikään kuin kaikille hankkeille, että arvioidaan, että ne asetetut tavoitteet saavutetaan ja että yleisesti ne tavoitteet sitten on sellaisia, että niitä kyetään hyödyntää nyt tässä yhteydessä siinä valtakunnallisessa kehittämistyössä. Mennään vaan seuraavaan dioon. Sitten kun äsken luettelin noi lainsäädännöstä ja asetuksista tulevat yleiset edellytykset, niin sit tässä on nyt tämän hankkeen arviointikriteerit, eli jotka on sinne tämän hankkeen hankeoppaaseen kirjattu ja joiden pohjalta sit niitä saapuvia hakemuksia arvioidaan ja valitaan sit ne rahoitettavat hankkeet. Eli tälle HB-hankkeelle on asetettu 15 arviointikriteeriä. Erikseen on ilmoitettu, että miten ne pisteytetään ja millä perustein. Ja myöskin kun tämä hankehaku avautui silloin 25.3., niin siinä yhteydessä sit julkaistiin niin kuin tiedoksi myös tämä liite 6, eli tämmöinen arviointilomake, että miten ne sitten ne kukin kriteeri sitten arvioidaan. Sitä ei siis itse missään nimessä tule tehdä niin kuin hankehakijana, vaan se on nimenomaan tiedoksi kaikille tahoille, ja tällä tavalla sitten STM ja THL:n toimesta sitä arviointia tullaan tekemään. Ja sitten tietysti vielä syytä on muistaa, että ministeriö pidättää mahdollisuuden keskustella hakijoiden kanssa näistä hankehakemuksista ennen lopullisen valinnan tekoa. Eli juridisesti luonnollisesti nämä kriteerit on se, jotka on niitä
niin kuin merkitseviä seikkoja siinä, että saako valtioavustusta vai eikö saa. Mutta sen lisäksi sitten vielä on kirjattu tämä, että voidaan käydä keskustelua sitten ennen päätöksentekoa niin vielä näistä hakemuksista. Eli sitten myöskin saada ikään kuin vielä lisätietoa, että mitä vaikka hakemuksessa nyt on tarkoitettu tai muita keskeisiä asioita. Ja tässä on nyt tässä diassa tämmöinen rinkulan sisällä olevat kriteerit ikään kuin hahmoteltu niin, että kun on 15 arviointikriteeriä, niin niistä muodostuva maksimipistemäärä on 36 pistettä. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että kriteerit 1-3, niin niitä painotetaan enemmän ja niistä voi siis saada yhteensä 12 pistettä ja sitten loput kriteerit 4-15, niin niissä sitten on painotus hiukan kevyempi ja niiden maksimipistemäärä on 24 pistettä. Eli tuossa tämmöinen pieni havainnollistus näistä kriteerien ikään kuin kahtia jakautumisesta, eli niistä painotettavista alkupääkriteereistä on vähän enemmän pisteitä jaossa, ja sitten noista loppupääkriteereistä, joita on paljon enemmän, mutta sitten joiden maksimipistemäärä per kriteeri on hiukan pienempi. Ja mennään seuraavaan diaan vielä tarkemmin näistä arviointikriteereistä. Eli nämä mainitut 1-3 kriteerit ovat siis tässä diassa näkymät seuraavat, eli asiakasryhmien monimuotoisuus. Tällä tarkoitetaan siis sitä, kun meillä on kehyksinä vammaispalvelut, niin nimenomaan siihen vammaispalveluiden sisällä olevien asiakasryhmien monimuotoisuus. Eli eri tavalla vammaisten henkilöiden monimuotoisuus on yksi seikka, mutta sitten voi myöskin olla esimerkiksi niin kuin vammaispalveluiden sisällä se eri monimuotoisuus. Eli muistetaan se vammaispalvelujen viitekehys, mutta sitten kuitenkin se monimuotoisuus siellä sisällä. Sitä tällä kriteerillä haetaan. Sitten toinen, numero 2 kriteeri on vammaisten henkilöiden osallisuus hankkeessa. Eli tämä tarkoittaa yhtäältä sitä jo kuvailemaani niin asiakastyötä, jota siellä alueilla sitten tehdään ja yhdessä pohditaan ja keskustellaan sitä yhtäältä asiakkaan omaa tilannetta ja sitten toisaalta näkemyksiä ja vaihtoehtoja sille, että miten palvelukokonaisuuksia sitten muodostettaisiin ja toteutettaisiin. Mutta sitten myöskin, että vammaiset henkilöt voidaan muullakin tavoin osallistaa hankkeessa, eli sen verkostotyöskentelyn ja sidosryhmäyhteistyön kautta. Eli niin kuin tämä on siis myöskin semmoinen tärkeä kriteeri, jota tässä hankkeessa on haluttu luonnollisesti painottaa, ja tältä osin siis myöskin hyvin merkittävä seikka. Ja kolmas kriteeri on sitten, että alueellisen verkostotyöskentelyn toteutus esimerkiksi järjestöjen kanssa, eli kun tässä verkostotyöskentelystä juuri aikaisemmin tuossa käytiin läpi, niin siinä voi olla järjestöjä ja sitten muita sidosryhmäyhteistyön niin kuin tahoja mukana. Eli näillä kolmella niin kuin kriteerillä ajatellaan, että saavutettaisiin niitä niin kuin ydintavoitteen kannalta tärkeitä asioita, ja siksi niitä on painotettu. Ja tosiaankin tämän dian tuossa alaosassa on tästä pisteytyksestä sit tarkemmin, eli näiden kolmen kriteerin osalta on korkeintaan 4 pistettä jaossa per kriteeri, eli siitä tulee se 12 pisteen maksimi, eli 3 kriteeriä kertaa 4 pistettä. Ja sitten tässä on nämä numeraalisten arviointien lisäksi nämä kirjalliset sanalliset arvioinnit sitten per pistemäärä, eli 0 ei toteudu ja sitten 4 pistettä toteutuu täysin. Eli tällainen skaala. Sitten mennään vaan seuraavaan diaan. Eli sitten on nämä arviointikriteerit 4-9, samoin kuin sitten kriteerit 10-15, ne ei vaan kaikki mahtunut tälle dialle, mutta ne on kaikki sitten keskenään niin kuin samanarvoisia, eli jaossa on sitten 0-2 pistettä.
Ja nämä kriteerit on siis seuraavat, eli 4 on johdon sitoutuminen hankkeeseen. Eli luonnollisesti hankkeessahan nyt aina on ne hanketyöntekijät, jotka sitten työskentelevät muun muassa siinä asiakastyössä. Mutta tällä nyt ajatellaan myöskin sit siellä sitä alueellisen johdon sitoutumista tähän, eli että tosiasiallisesti se nähdään myöskin niinku alueen johdon tasolla sellaiseksi asiaksi, jota halutaan edistää ja viedä eteenpäin. Sitten viidentenä kriteerinä on hankesuunnitelma realistisuus ja hankkeen kokonaistaloudellisuus, eli realistisuudella nyt luonnollisesti tarkoitetaan nyt ainakin sitä, että ihan maita ja mantuja ei lupailla, koska kaikkiahan ei pystytä toteuttamaan ja täydellistä on mahdotonta saavuttaa. Eli nimenomaan, että ne tavoitteet on asetettu realistisesti niin, että ne on sitten mahdollista niin kuin toteuttaa ja saavuttaa. Ja hankkeen kokonaistaloudellisuudella tietysti ajatellaan sitä, että mitkä on ne taloudelliset vaikutukset siinä hankkeessa ja kansakielisesti ilmaistuna ikään kuin vain miten rahaa käytetään järkevästi. Eli se on tämän viidennen kriteerin anti. Ja sitten on kuudes kriteeri, hankkeen käytettävissä oleva asiantuntemus. Eli saadaanko sitoutettua esimerkiksi alueelta minkä verran ammattihenkilöitä mukaan ja minkälaista osaamista sitten näillä työntekijöillä on. Eli esimerkiksi tämä, mutta sitten myöskin asiantuntemusta tulee sieltä verkostotyöskentelystä sidosryhmiltäkin. Eli tässäkin taas on mahdollisuus ikään kuin ajatella laajasti sitä asiaa. Ja seitsemäntenä kriteerinä on sitten hankkeen poikkihallinnollinen yhteistyö. Tässä nyt taas hiukan samaa kuin tuossa aikaisemmassa diassa puhuttiin tästä poikkihallinnollisuudesta, eli minkä verran löytyy sidos tai niin kuin yhtymäpintoja sitten sinne muille sektoreille mahdollisesti. Vammaispalveluiden osaltahan tiedämme, että yhtymäpinnat näiden etuus- ja veroasioiden lisäksi nyt ainakin myöskin varmaan sinne opetus- ja sivistysalalle jonkun verran ulottuu. Vammaisten lasten koulunkäynti tai vammaisen henkilön opiskelu, työssäkäynti liittyy sinne työ- ja elinkeinomaailmaan ja niin päin pois. Eli vammaispalvelut tosiaankin on hyvin tällainen, niin kuin, ehkä vois kuvailla universaalikin palvelu, eli vaikka se on niin kuin hallinnollisesti toki sosiaalipalvelu, mutta et sen tavoitteet ulottuu itse asiassa koko henkilön elämään, eli ei pelkästään siihen sosiaaliseen hyvinvointiin, vaan asiakkaan niin kuin koko elämän ylläpitämiseen ja toteuttamiseen ja niihin omien päätöksien tekemiseen. Oli sitten mikä tahansa elämän alue tai sektori. Ja kahdeksantena kriteerinä on palveluntuottajien osallistuminen hankkeeseen. Eli totta kai, kun mietitään HB:tä, joka mahdollisesti olisi erityyppinen tapa järjestää palveluja kuin nämä perinteiset, esimerkiksi oma tuotanto tai sitten pelkästään ostopalvelu, niin kun meillä on esimerkiksi palveluseteli, joka perustuu näihin palvelutuottajiin, niin millä tavalla sitten HB voisi olla sellainen, missä hyödynnettäisiin myöskin näitä palveluntuottajia. Eli kun puhuttiin näistä ydintavoitteista taas siitä, että asiakkaan valinnan mahdollisuuksia lisättäisiin ja turvattaisiin, niin ainakin ne yhtymäpinnat tulee heti tätä kriteeriä ajatellen mieleen. Ja yhdeksäntenä kriteerinä on sitten yhteistyö muiden hankkeiden ja alueiden kanssa. Eli kuten tiedämme, meillähän monia valtioavustushakuja nyt jo auki. On lastensuojelun kehittämiseen liittyvää, on sosiaalialan kirjaamisasioihin liittyvää hanketta, äskettäin aukesi tämä työkykyohjelmaan liittyvä valtionavustushaku ja sitten luonnollisesti meillä on ollut tämä tulevaisuuden sote-keskushaku. Eli nämä on niin kuin kaikkia tällaisia STM-hallinnonalalla olevia hankkeita, joissa niin kuin myös vammaiset henkilöt luonnollisesti ovat tavalla tai toisella niin kuin mukana ja siltä osin niin kuin
Yhtenä kriteerinä aloin oli siis se, että miten sitten tehdään yhteistyötä näiden muiden hankkeiden kanssa. Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan, missä on sitten nämä loput kriteerit 10-15. Eli 10. kriteeri on alueellisten olosuhdetekijöiden huomioon ottaminen hankkeessa. Eli tässähän keskeistä on ottaa taas huomioon se, että Suomi on hyvin monipolvinen maa. Meillä on hyvin erilaisia alueita. Etelä on todellakin erilainen kuin pohjoinen tai itä. Eli siltä osin, että mitkä on ne alueelliset tekijät, jotka tekee jonkun yksittäisen alueen just omanlaisekseen. Eli sellaisten tekijöiden hahmottaminen on myöskin keskeistä. Sitten 11. on tämä kielellisten ja kulttuuristen erityispiirteiden huomioon ottaminen. Eli tällä tietysti meillä on hyvin, hyvin paljonkin Suomessa erilaisia vähemmistöryhmiä, erilaisia niin kuin kulttuurisia erityispiirteitä muilta osin, jotka kuitenkin niin kuin kattavat laajahkonkin väestöryhmän, eikä sen tarvitse olla laajakaan, vaan jollain tavalla järjestäytyneen väestöryhmän. Ja myöskin näiden erityispiirteiden huomioon ottaminen on kiinnostavaa tässä hankkeessa, koska esimerkiksi vammaispalvelut tulee turvata yhtäläisesti kaikille. Ja silloin yhtenä osa-alueena tässä tietenkin on se, että osataan ottaa huomioon erilaiset tällaisetkin aspektit. Kriteeri 12 on tämä aiemman tiedon ja kokemusten hyödyntäminen, eli kuten jo aiemmin viittasinkin siihen, että HB-tahan on kokeiltu aiemmin, ei ainoastaan STM-toimista, vaan myöskin Suuntaamon kautta KVPS:n järjestön toteuttama hanke. Sitten meillä on ollut vain kansalaisuuteen hanke HB:hen liittyen ja ylipäätänsä tämä niin kuin historia HBC liittyy Suomessakin on jo jonkunmoista. Ja tietysti sitten puhumattakaan ulkomaan tasosta, eli tämä ei sillä tavalla ole nyt mikään ihan uusi aihe. Ja sillä tavalla tämä niin kuin olemassa olevan tiedon ja kokemusten hyödyntäminen hankkeessa, myöskin sit omasta alueellisesta perspektiivistä katsoen, niin on arvokasta. Ja sitten kriteeri 13, hankkeen innovatiivisuus, eli kun tämä on tietenkin kehittämishanke, tässä mietitään tulevaisuutta, mitä ratkaisuja löydetään muuttuvassa maailmassa, niin ne on nyt ainakin sellaisia seikkoja, jotka tähän innovatiivisuuteen liittyy. Ja kriteeri 14 on sitten hankkeessa kehitettyjen toimintamallien juurruttaminen ja levittäminen, tästä kriteeristä itse pidän tosi paljon, eli tämä on myöskin sellainen asia, niin kuin vammaispalveluiden osaltahan monesti mietitään, mitä laki sanoo, mitä oikeuskäytäntö sanoo, ja sitten sen mukaan totta kai toimitaan, mutta monet asiat on kiinni myöskin niistä toimintamalleista, toimintakäytännöistä, ja niitä muuttamalla niin voidaan muuttaa paljon enemmän kuin pelkästään yksittäisen lakipykälä viilaamisella. Ja sillä tavalla, että jos tässä hankkeessa onnistutaan tällaisia toimintakäytäntöjä sitten luomaan, niin niitä sitten myöskin käytetään. Ja toisaalta nyt jo aiemmin muodostettuja toimintamalleja ja käytäntöjä, niin niiden hyödyntäminen on hyvin tärkeää. Ja 15. kohtana on sitten hankkeen viestintä, eli nykymaailmassa kun eletään, meillä ei ole enää pelkästään sanomalehti, ja yleiset lehdet, missä asioista tiedotetaan, vaan meillä on hyvin tämmöinen monimuotoinen viestintäkulttuuri muodostunut pariskymmenes vuodessa, eli on somet ja kaikki, ja siltä osin myöskin te viestintä on sellainen niin kuin ennen kaikkea hyödyllinen väline, jota kannattaa käyttää myöskin tiedon levittämisessä ja lisäämisessä. Ja tosiaankin, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin nämä 4-15 kriteerit, niin pistetään tällä skaalalla 0-2, ja tässä on sitten myöskin tämä sanallinen arvio, eli 0 on ei toteudu, ja sitten 2 pistettä toteutuu täysin. Sitten voidaan siirtyä seuraavaan dioon. Eli tuossa oli tosiaan ne valtionavustuksen myöntämisen yleiset edellytykset, jotka tuli sieltä lainsäädännöstä, ja sitten äsken käytiin ne kriteerit, jotka tulee tuolta HB-hankeoppaasta.
Ja tässä nyt sitten tästä hakemisesta täsmätietoja. Eli hakijana tulee olla kunta tai kuntayhtymä. Tämä on siis rajattu siihen. Valtioavustusta ei voi tässä hankkeessa hakea muut tahot kuin kunta tai kuntayhtymä. Mutta se ei toki tarkoita, että muut tahot eivät olisi näissä hankkeissa mukana, mutta että se valtionavustuksen hakija ja saaja on kunta tai kuntayhtymä. Hakuaika alkoi 25.3. ja näillä näkymin se päättyy 25.5. eli hakuaika 2 kuukautta. Mutta kuten silloin, kun tämä haku avattiin, niin kirjattiin sinne julkisesti nähtäville, että nyt näistä poikkeusoloista tämä ratkaisu on tehty, että haku avattiin. Mutta jos näyttää siltä, että tulee kohtuuttoman hankalaksi tässä, näissä poikkeusoloissa valmistella hakemuksia, niin ja siltä osin niin kuin ikään kuin hanketta ei päästä niin kuin toteuttamaan asianmukaisesti, niin siinä tapauksessa sitten voidaan totta kai tuossa toukokuussa vielä pohtia, onko syytä pidentää tätä hakuaikaa. Mutta totta kai kaikki toivomme, että tämä 2 kuukauden hakuaika, joka on jo varsin pitkä noin yleisestikin ottaen huomioon tämän hankkeen niin kuin suuruus, että jaettavissa olevan määrän, rahamäärän suhde tämän niin kuin hakuajan pituuteen on kuitenkin aika lavea. Eli siltä osin kanssa nyt toivotan tietysti, että hakuaika riittäisi. Ja siltä osin, kun tämä on kuitenkin viranomaistehtävä, jota tässä tehdään, niin jos hakuaika päättyy tuolla 25.5. kello 23.59, niin sen jälkeen sitten saapuneita hakemuksia ei oteta käsittelyyn. Eli aikataulusta siihen kannattaa pysyä, jos pidennystä ei tule. Ja sitten tästä hakemuksesta, eli me ollaan tehty valmiiksi ja mallipohjaksi, eli käytettäväksi tämmöinen STM-hakemuslomake. Se on siellä stm.fi-nettisivujen materiaaliluettelossa. Ja sitä hakemuslomaketta tulee siis käyttää. Tulee muistaa, että allekirjoitukset sisältyy ja sitten se toimitetaan liitteineen päivineen skannattuna sitten meidän kirjaamoon. Eli tässä on nyt tässä vieressä lueteltu tällainen liitelista. Eli täytyy muistaa, että me täytyy siis tehdä se hakemuslomake ja siihen liittää sitten 5 liitettä. Ja tässä on listattu nämä liitteet, eli luonnollisesti hankesuunnitelma. Siihen ei ole mallipohjaa, siihen on vaan ne tietyt raamit asetettu, eli maksimisivumäärä, millä fontilla ja millä rivivälillä tehdään. Muutoin sana on vapaa ja muoto, mutta niin kuin noin muuten ei ole siis valmista lomaketta tai näin päin pois, vaan jokaisella on se luova vapaus itse se hankesuunnitelma muodostaa. Luonnollisesti talousarvio yhtenä osana. Eli tietenkin, että miten numerot jakautuu ja miten sitten sitä haettavaa rahaa olisi tarkoitus käyttää. Sitten sen lisäksi on tämä liite 3, eli viestintäsuunnitelma. Siihen ei ole valmista lomakepohjaa, eli siihen on tällainen viestintäsuunnitelmaohje tehty. Se on siis ihan vapaavalintainen ohje teidän työn tueksi. Eli saatte sitä hyödyntää, jos haluatte käyttää pohjana tai ottaa sieltä sitten soveltuvin osin kohtia, jos haluatte. Mutta pakollista pohjaa ei siis ole. Sitten toi kohta 4 on periaatepäätökset hankkeeseen osallistumisesta. Siitä kohta lisää sitten muun muassa niissä usein kysytyissä kysymyksissä, mutta siis periaatepäätökset tarkoittaa sitä, että kun on näitä sidosryhmäyhteistyökumppaneita, niin sieltä sitten saadaan periaatepäätöstä siitä, että hankkeeseen osallistutaan. Ja sitten 5. liitteenä on kuntasitoumuslomake, eli jos on yksi valtioavustuksen saaja ja hän tekee yhteistyötä muiden kuntien kanssa, niin sitten näillä kuntasitoumuslomakkein sitten sitä yhteistyötä tehdään.
ja se on ikään kuin varmennettu sitten tällä lomakkeella. Eli summa summarum, valmiit lomakepohjat on liitteellä 2, talousarvio, liitteellä 4, periaatepäätös, liitteellä 5, kuntasitoumuslomake. Ja sen sijaan vapaavalintainen sisältö on liitteellä 1, hankesuunnitelma, ja liitteellä 3, viestintäsuunnitelma. Eli sillä tavalla noi liitteet jakautuu. Ja tämä olisi sitten se hakemuslitania, joka olisi tarkoitus tehdä. Sitten siirrytään vaan tuohon seuraavaan dioon. Eli valtioavustuspäätös, kuten sanottiin, arviointi tapahtuu siis niin, että STM tekee sen yhdessä THL:n kanssa. Ja itse päätökset tekee sitten perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru perustuen näihin tehtyihin arviointeihin. Ja nämä valtioavustuspäätökset tulee sitten olemaan erittäin tärkeitä dokumentteja, kuten hyvin tiedätte hanketyöskentelystä. Eli siinä määritellään sitovasti kaikki ehdot koskien nyt esimerkiksi hankeohjausta, seurantaa, arviointia, viestintää ja valvontaa, valtioavustusten maksatusta, käyttöä ja niin päin pois. Kaikki sellaisia seikkoja, jotka nyt siihen niin kuin valtioavustuksen myöntämiseen juridisesti liittyy. Ja mennään sitten vaan seuraavaan dioon. Eli sitten vielä taas tässä hankeoppaan maailmassa niin luku 4, eli hankeavustuksen käyttö. Tässä on nyt lista näistä hyväksyttävistä kustannuksista, joihin siis tätä myönnettävää valtioavustusta voidaan käyttää. Tämä on tämmöinen 7 kohdan lista. Tämä on hyvin tämmöinen tyypillinen lista, joka tulee yhtäältä valtioavustuslainsäädännöstä ja joka oikeastaan näyttää kaikkien näiden valtioavustushankkeiden osalta aivan samalta. Eli tässä ei niin kuin sellaista oikeastaan niin kuin tähän HP-hankkeeseen liittyvää spesifiä vaihtelua ole. Ja tässä hankkeessahan sitten tosiaan toi Lounais-Suomen aluehallintovirasto tulee olemaan se maksatusviranomainen, eli raha liikkuu sen Lounais-Suomen avin kautta, ja he myöskin sitten vastaavat kaikkiin näihin kysymyksiin, jotka liittyvät sitten näihin kustannuksiin ja niiden hyväksymiseen ja hyväksyttämiseen. Eli sieltä sitten jatkossa saa myöskin hankkeen kuluessa niin ohjetta siitä, että mitä nämä kohdat 1-7 tarkoittaa ja mitä niihin sisältyy ja mitä ei sisälly. Mutta sinällään siis ei hirveästi uutta, vaan ihan nämä on samanlaisia asioita kuin hankkeessa yleisestikin on, kun puhutaan valtioavustushankkeista. Sitten voidaan mennä seuraavaan dioon. Eli tässä on tämmöiseen ikään kuin aikajanaan tiivistetty tämä hankeprosessi. Eli tämä jana alkaa tuosta 25.3. kun tämä valtioavustushaku on avautunut. Nyt tänään ollaan sitten tuossa kakkospallukassa 24. kun on tämä hakuinfo. Sitten meillä on suunnitteilla 5.5. hakijoille tämmöinen hanketyöpaja, missä käytäisiin vielä spesifimmin läpi nyt tämän yleisesittelyn seurauksena niin kuin syntyneisiin jatkokysymyksiin. Eli sitten ei enää tokikaan tätä samaa esitystä lähtökohtaisesti läpi, vaan sitten niitä syntyneitä ajatuksia ja kysymyksiä sitten parhaamme mukaan valaistaan. Mutta siitä tilaisuudesta sitten lisää myöhempänä. 25.5. eli 4. pallukka tarkoittaisi sitä, että hakuaika päättyisi. Jos siinä aikataulussa pysytään, niin sitten valtioavustuspäätökset tulisi kesän 2020 aikana. Ja sitten sen aikataulun mukaan alueelliset hankkeet käynnistyisivät sitten lomakauden jälkeen syksyllä 2020. Ja totta kai yhteinen hanketyöskentely siinä sitten samassa yhteydessä, eli myöskin sitten se niin kuin valtakunnallinen perspektiivi sitten siihen mukaan. Ja sitten hanke päättyy silloin vuoden 2021 lopussa, eli
Silloin on nämä alueelliset hankkeet siinä syksyn 2021 kuluessa loppuneet ja sitten THL, kun työstää sitä loppuraporttia, viimeistelee sitä ja kaikkea sitä hedelmää, jota on sitten hankevuoden aikana saatu niin kokoaa loppuraportiksi, niin se kaikki kiteytyy sitten silloin vuoden 2021 lopussa, jolloin hanke päättyy. Mennään vaan seuraavaan dioon. Ja se seuraava dia on kiitos.